Jumalan rauhaa, hyvää kevättä kaikille ja melkein voisi jo sanoa kesää ja varmaan ihan, mutta siinä meidän lähellä on Vantaan joki, missä nyt asutaan tätä nykyä ja siinä Vantaanjoen varressa on semmoinen pieni uimaranta ja siellä oli jo ensimmäiset kastelemassa itteensä tässä jo pari päivää sitten, että kyllä jotkut on ottanut ennakkolähdön jo kesään. Oli ihana kuunnella kaikkea, mitä tässä kokouksessa on aiemmin sanottu. Janille oikein täytyy nostaa niin kuin peukkua siitä, että hän hienosti toi tämän evankeliointiasian meille seurakunnalle todella rakkaudellisesti ja innoittavasti. Ja moni ei sitä tiedä, mutta mä oon ollut seurakunnan evankelistana vuosia, että mä oon vasta Korsossa ensimmäisen kerran ollut paimenen tehtävässä, mutta mä oon ollut vuosia seurakunnan evankelistana ja kun mä oon tuonut näitä asioita seurakunnalle koko nuoruuteni mustavalkoisuudella, niin meikäläisen tyyli on ollut vähän enemmän semmoinen, että sydämessä on vähän ajatellut, että on niin kuin kahden kategorian uskovaisia. On niitä, jotka menee kadulle, jotka on vähän ehkä parempia, niitä, jotka ei mene. Ja ne ei ehkä ole ihan niin hyviä, mutta Herra on aika paljon joutunut koulimaan, mutta Jani toi todella ihanasti tämän asian, koska meillähän kaikille jäi semmoinen olo, että tässähän kaikkihan me sinne halutaan lähteä, kun tällainen ilmapiiri ja innostus ja niin taitavasti tämä asia esitetty. Ja mä itse ajattelen myöskin katutyöstä ja ylipäänsä evankeliointityöstä, tapahtui se sitten missä yhteydessä hyvänsä, niin mä uskon, että se ihan sataa siihenkin laariin, että se tuo meille sellaisen kaipauksen tuntea Jumala paremmin ja myös oppia kertomaan hänestä taitavammin. Koska pitää muistaa, että seurakunnan sisällä me puhutaan kaanaan kieltä ja tiedetään nämä käytänteet ja protokollat, mutta ei tuolla kadulla välttämättä ihmiset ymmärrä samalla tavalla. Rakas veljeni Jari Korhonen tuli uskoon siellä Lohjalla, missä itsekin on tullut uskoon ja hän sitten nuorena uskomana ajatteli, että lähdetään evankelioimaan työkavereita ja siinä oli semmoinen venäläinen työkaveri hitsaamossa viereisellä pöydällä ja hän sitten kertoi hänelle Jeesuksesta ja jonkun päivän päästä se sitten kaveri tuli sanomaan, että kuule Jari, että lähde tuonne bileisiin mukaan, että siellä on ilmasta viinaa. Ja sitten Jari sanoi, että kuule, että veli, että en mä semmoisiin lähde, että mä oon tullut uskoon Jeesukseen. Niin se katsoi se venäläismies vähän ja sanoi, niin, mutta se on ilmasta. Että välttämättä joillekin ei mene jakelu ihan se, että mitä tämä uskon elämä on ja mitä se ehkä sitten tarkoittaa, että ryyppypippalot ei enää kuulu sitten kalenteriin. Joka tapauksessa se tekee meille kaikille hyvää. Vielä tuohon tulevaisuuteen ja syksyyn liittyen meikäläisten elämässä, niin sellaisen vaan lisäkommentin haluan sanoa, mikä on aina niin kuin vaikeaa ja en tiedä, miten sen ilmaisisi, mutta ehkä niin, että mä itse olen kysynyt ainakin Herralta, että miksi Jumala johdattaisi tekemään jotain muuta kuin tätä ihanaa työtä, missä nyt saa olla mukana. Tai miksi mennä tekemään, toki eri raameissa ja eri tavalla, mutta kuitenkin nuorisotyötä aika lähelle loppujen lopuksi, että mitä järkeä siinä on. En mä tiedä. En mä ainakaan tiedä, mitä järkeä siinä on, mutta Jumalan valtakunnassa se on ihmeellistä, että ei meiltä aina sit kysytä sitä, että mitä järkeä siinä on. Et jos Jumala puhuu, niin mun mielestä meille ei oikein jää muuta vaihtoehtoa kuin sit sanoa, että tapahtukoon Herran tahto. Ja haluan sanoa sen niin kuin nöyrästi, että mitään perusteita mulla ei ole täältä lähteä muuta kuin se, että Jumala on puhunut. Joku kysyikin, että en muista, oliko joku vanhimmistovelistä meillä vai kuka, mutta kysyi, että kun on niin hyvä aika ollut kuitenkin seurakunnassa, niin onko se hyvä lähteä, niin tavallaan ei, mutta sitten taas, että olisiko se parempi, että olisi huono aika ja lähteä sitten, niin ehkä sitten otetaan sekin vaan niin kuin positiivisen kautta. Mutta haluan niin kuin sanoa teille seurakuntana tämän kanssa ääneen, että tosi vaikea paikka meille perheenä ja jos voi sanoa mitään ottamatta Malmin Saalemilta myöskään pois, niin tämä ei ole mikään kauhean mieluisa johdatus ollut meille perheenä. Mutta kaikki kääntyy voitoksi ja mä uskon vilpittömästi siihen, että Jumalalla on aina parempaa edessä seurakunnallensa ja siitä me saadaan olla kiitollisia. Tosin toi Marian ilmoitus toi sen mieleen, että pitäisikö tässä itse hakeutua tuohon pestiin, mikä olisi tarjolla, koska mulla on ravintola-alan koulutusta.
Monet ei sitä tiedä. Mun ainoa, neuvotellaan. Mun ainoa, sanotaan tämmönen rehellinen työpaikka on ollut McDonald's. Ja mä kerran sanoinkin, kun oltiin vähän paremmassa ravintolassa sille tarjoilijalle, että mulla on kans ravintola-alan kokemusta tämmöisestä. Ja hän kiinnostui, ja mä sanoin, että mä oon Mäkkärissä ollut töissä, ja se ei oikein naurannut sille vitsille niin paljon, että se ei ehkä arvostanut sitä ravintolaketjua sitten silloinkin. Ja hygieniapassi saattaa ehkä jostain löytyä. Mä muistan, kun menin hygieniapassi kokeeseen aika huonosti valmistautuneena, ja työkaveri sitten rohkaisi, että otat aina sen tiukimman vaihtoehton siitä monivalintakysymyksestä, että pitääkö kädet pestä vaan sormia myöten vai tästä vai kuinka, niin aina tiukin vaihtoehto, niin mulle ei mennyt yhtään väärin. En voi sanoa kauheasti lukeneeni siihen kokeeseen, mutta täydet pisteet ja näin. Tosin ehkä uskonelämässä ei kannata ajatella niin, että ottaa sen tiukimman vaihtoehdon joka kerta, koska se ei välttämättä ole oikea vastaus. Yksi veli meni alttarille kerran sielunsa tuskassa ja ahdistuksessa ja oli sitten ihan hyvinkin, mutta lääkinyt itseään tietysti sillä, että hän luki noin parikymmentä lukua raamattua joka päivä ja rukoili tunti tolkulla ja sitten hän meni alttarille ja eräs evankelista tuli ja hän sitten kertoi, että on ollut vaikeaa ja muuta, niin tämä evankelista sanoi, että kuule, tuplaat raamatun luvun ja rukouksen, niin kyllä se siitä. Ja tämä veli ajattelee, että ei herra rakas, että ei mulla riitä kohta tunnit päivässä enää tämän raamatun kanssa ja sen takia aina ei voi ottaa niin sanotusti tiukinta vaihtoehtoa. No, ettei mene nyt ihan tämmöiseksi kenttäkokemusten kertomiseksi, niin mennään tähän Jumalan sanaan. Ja tämänkertaisesta aiheesta tietysti saatte syyttää sitten jälkikäteen minua, mutta myös yksi nimeltä mainitsematon veli laitto niin kauniin kirjelmän Jarille. Ja noin tiivistettynä se kirjelmä oli se, että hän ei nyt muista tässä viimeisiin vuosiin, että olisi kertaakaan puhuttu antamisesta tai uhraamisesta meidän sunnuntaikokouksissa. Ja hän laittoi hienosti siihen viestiin, että olen ajatellut, että voisiko edes nyt kerran tässä vaikka kerran vuodessa puhua, että ei kai se liikaa olisi, että kuitenkin siinä voidaan ryöstää uskovilta siunauksia, jos ei siitä ikinä puhuta. Varsinkin ne uskovaiset, jotka ei ehkä ole perehtynyt vielä tähän asiaan syvällisemmin. Ja sen lisäksi hän laittoi hienosti, mutta jos pastorit kokevat kiusallisena puhua asiasta, niin voimme myös etsiä jonkun vierailevan puhujan sitten tähän asiaan. Ja me ei nyt etitty vierailevaa puhujaa, koska sitten arpa lankasi meikäläisen osalle, joten osa syystä sitten kuuluu Herralle, osa mulle ja osa tälle kirjeen kirjoittajalle. Antaminen Jeesuksen oppilaana. Miksi Jeesuksen oppilaana päästään siihen pikaa? Se liittyy tähän otsikkoon läheisesti. Mutta mä oon kehystänyt tämän teeman antamisesta ennen kaikkea nyt taloudellisen antamisen ympärille, koska mehän annamme ajastamme, varmastikin Herralle, ja se on antamista. Me annamme erilaisista asioista Herralle, mutta nyt me keskitymme tässä kuitenkin taloudelliseen antamiseen. Ja mä oon kehystänyt tämän tämmöisten yksinkertaisten kysymysten ympärille, että miksi, ketä, kenelle ja ennen kaikkea kuinka paljon. Sehän meitä kiinnostaa, että kuinka kalliiksi tämä reissu nyt tulee. Mutta se mennään sitten vasta lopuksi. Ja rahahan on sellainen vaikea asia puhua, koska suomalaisessa kulttuurissahan ei kysellä rahaan liittyviä kysymyksiä mielellään toisilta. Intiassa lähetyssaarnaaja Kari Harri sanoi, että siellä aika nopeasti keskustelussa otetaan esille, että missä sä oot töissä ja paljon sä saat palkkaa. Sen takia, että pystytään vähän kehystämään, että kuka kaveri on kyseessä. Sen takia lähetystyön tekeminen on tosi kiusallista, koska silloin kun kylän miehet lähtee töihin ja lähetyssaarnaajat jää istumaan kotiin, koska he saa kannatusta, niin monet aina ajattelee, että onko ne jotain huumekuriireja tai muita, koska vaan huumekuriirit pystyy istumaan kotona työpäivinä. Ja sen takia se on vähän kiusallista selittää, että mistä tämä raha tulee, että no miten se sitten sanoo. Mulle maksetaan, että mä käännytän teitä kristinuskoon. Ei ole kauhean helppo tilanne. Mutta meillä tästä ei kysellä. Raha on vähän tabu muutenkin suomalaisessa kulttuurissa ja se ilmenee monilla asioilla. Pohjanmaalla joku sanoi hyvin kokouksessa, että kun tämä uhraaminen on joskus niin vaikeaa, niin otetaan se naapurilompakko ja uhrataan siitä, niin se voisi olla vähän sitten helpompaa.
Mutta kevennyksenä vaan näin, miksi tulisi antaa, miksi me haluamme osallistua varoillamme Jumalan valtakunnan työhön? Ensimmäinen syy tietenkin on se, että me rakastamme Jumalaa. Tämä on se pyhin motiivi, kallisarvoisin motiivi. Älkää unohtako tehdä hyvää ja jakaa omastanne, sillä sellaisiin uhreihin Jumala mieltyy. Me rakastamme Herraa, niin oi, eikö se ole ihanaa, että me voimme olla hänelle mieliksi. Ei siksi, että me pelastuisimme tai saisimme syntimme anteeksi, vaan siksi, kun me olemme jo saaneet syntimme anteeksi, niin emmekö me nyt haluaisi olla tuoda Herralle kunnia antamalla. Herra mieltyy sellaisiin uhreihin, että me tehdään hyvää ja jaetaan omastamme. Pitää sisällään muutakin kuin taloudelliset asiat, mutta ennen kaikkea taloudelliset asiat. Eli me rakastetaan Jumalaa, niin me halutaan antaa. Mutta on paljon muitakin syitä, miksi me annamme. Meitä motivoi antamaan se todellisuus, että Jumala ei ole köyhä eikä kippeä. Jumala on voimallinen antamaan teille runsain määrin kaikkea armoa, niin että teillä on aina riittävästi kaikkea, voidaksenne tehdä runsaasti kaikkea hyvää. Eli kun me annetaan, niin meidän ei tarvitse ajatella mitään nollasummapeliä niin kuin ei-uskovan ihmisen, että kuinka paljon mä menetän tässä. Koska Jumala antaa meille koko ajan, ja hän ei anna just ja just, vaan hän antaa riittävästi. Riittävästi ei nyt menestysteologin riittävästi tarkoittaa sitä, että pitää olla mersu ja jahti ja muuta, mutta Jeesuksen riittävästi tarkoittaa sitä, että meillä on kaikkea, mitä me tarvitsemme. Sillä sili rimpsis. Ja ehkä tämäkin on hieno asia, että tämä on hieno fraasi lukea Raamatusta. Mutta oi, kun me päästäänkin kokemaan tätä elämässämme, miten ihanaa se on. Että kun sä huomaat, kun vuodet vieri, että sä annat ja sä koko ajan saat, niin sä alat huomaamaan sen, että miksi mä koko ajan murehdin nyt siitä antamisesta. Kun multa ei ole koskaan puuttunut mitään, eikä mulla ole ikinä ne rahat loppunut. Ja se on jännä, että aina tulee se uusi kiusaus, että älä nyt vaan anna omastasi, koska mitä jos ei sulle sitten olekaan ensi kuussa. Kyllä sulla on. Tästä tämä homma ei kiitos Jumalalle jää kiinni, koska Jumala ei ole köyhä eikä hänellä ole vaikea antaa meille. Ja uskon, että Jumala myös joskus koettelee sitä. David Wilkerson sanoi viisaasti, että hän kuvittelee, että talousasiat ja raha on niin kuin virta, joka menee minun käsieni lävitse. Heti kun mä laitan kädet nyrkkiin ja haluan pidättää itselläni sen virran, niin se virta katkeaa. Jumala näkee rahan ahneuden ja joskus siunaa meitä siinä tilanteessa niin, että hän ei ehkä anna meille silloin mitenkään erityisen runsaasti. Silloinkin hän täyttää meidän tarpeemme, eikö se ole ihanaa? Jumala ei täytä meidän tarpeita vaan silloin, kun me emme ole rahan ahneita. Jumala jopa niidenkin kohdalla täyttää tarpeet, kun me emme aina pysty elämään Jumalan sanan ohjeiden mukaisesti. Mutta uskon, että määrätyllä tavalla se, mitä David Wilkerson sanoi, niin siinä on jonkinnäköinen viisaus. Miksi me annamme? Me voimme olla esimerkkinä rohkaisijana ja innoittajana toisille uskovaisille. Pyhien avustamisesta minun on tosin tarpeetonta kirjoittaa teille, sanoo Paavali. Sillä minä tunnen teidän alttiutenne ja siitä minä kehun teitä makedonialaisille, että näet Akaja on ollut valmiina menneestä vuodesta alkaen ja niin on teidän intonne saanut sangen monta innostumaan. Mun mielestä on puhutteleva ensinnäkin Paavali kehuu. Se on aika paljon sanottu, että kehutaan kristittyjä jostain oikeasta toiminnasta, mutta Paavali niin tekee. Ja tämä on kiinnostavaa, että akajalaisten innostus on tarttunut makedonialaisiin niin, että hekin on alkanut alttiisti uhraamaan Jumalalle. Kun me haluamme palvella Herraa varoillamme ja Jumala tulee pitämään meistä huolen, naapurikin innostuu, että hetkonen, että pitääkö Jumala oikeasti huolen ihmisistä näissä asioissa? Kyllähän pitää. Ja se on ihanaa todellisuutta. Miksi me annamme, että me välttyisimme myöskin rahan ahneudesta? Ne, jotka rikastua tahtovat, lankeavat kiusaukseen ja paulaan ja moniin mielettömiin ja vahingollisiin himoihin, jotka upottavat ihmisen turmioon
ja kadotukseen, sillä rahan himo on kaiken pahan juuri. Sitä haluten monet ovat eksyneet pois uskosta ja lävistäneet itsensä monella tuskalla. Rahan himo on kaiken pahan juuri. Raflaavasti sanottu, melkein turhankin painokkaasti, että onko oikeasti kaiken paha juuri, mutta tässä Paavali näin väittää. Nyt on tietysti syytä heti huomata, että me luemme tarkasti, mitä tuo jae sanoo. Siinä ei sanota, että raha on kaiken pahan alku ja juuri. Rahan himo on kaiken pahan alku ja juuri. Voi olla niin kuin ystävämme, jonka seurakunnan kanssa teemme paljon aktiotyötä aikanaan, Esko Ylinen, joka on Halpahallien perustaja. Kyllä Eskolla rahaa on varmasti ollut. Mutta kiitos Jumalalle, on aika vakuuttunut, että hän ei ole rahan himoinen ihminen. Se on vaarallista peliä. Rahan himo on kaiken pahan juuri. Rahasta tekee niin vaarallisen joskus se, että voi olla, että sulla ei ole 2 euroakaan, mitä hieroo vastakkain, mutta sä oot silti rahan ahne, rahan himoinen. Köyhä voi olla aivan yhtä rahan himoinen kuin rikkaampikin ihminen. Joten ei kannata ikinä ajatella, että tämä on joku parempi tuloisten ongelma. Mun mielestä se oli puhuttelevaa, kun eräs entinen vasemmistolainen joskus sanoi, niin kuin kommunismista näin, tästä vanhasta niin sanotusta talouskommunismista, että he eivät niinkään rakasta köyhiä, vaan vihaavat rikkaita. En tiedä, onko se totta vai ei, en ole ollut kommunisti, mutta pitää sanoa sen verran, että mä uskon, että siinä on semmoinen kiinnostava huomio, että joskus me ajatellaan, että rahan himo on niiden ongelma, joilla sitä on vähän niin kuin enemmän. Se ei ikävä kyllä pidä paikkaansa, mutta jos me himoitaan rahaa, siitä seuraa monenlaisia asioita, mitkä eivät ole hyviä. Rahan ahdouden välttäminen, tämä on tosi tärkeää, että me annamme omastamme, koska se suojelee meitä tulemasta rahan ahneiksi. Suuresti arvostamani Kari Harri, joka siellä Intiassa todellakin on lähetystyötä tehnyt, niin hän kertoi yhden esimerkin, joka on niin kuin Raamatun jälkeen eniten vaikuttanut mun omaan ajatteluun siitä, miten Jeesuksen seuraajana mä haluan toimia suhteessa rahaan ja antamiseen. Kari kertoo, että siellä tuli uskoon eräs semmoinen liikemies, joka oli todella menestynyt liikemies. Kari kertoo, että tämä veli, joka tuli uskoon, tuli kertomaan hänelle, että arva paljon mä saan joka kuukausi tästä mun bisneksestä. Ja Kari sanoi, että se oli ihan tähtitieteellinen summa, varsinkin Intiassa, jossa on verrattain edullista. Ja sitten veli sanoi Karille, että sano, mitä mun pitää tällä rahalla nyt tehdä. Se olisi aika kova kiusaus monelle saarnaajalle, eikö niin? Varsinkin kun tämä intialaisveli sanoi, että nykyään saarnaaja juoksee mun oven takana harva se kuukausi sanomaan, että Herra on puhunut mulle, että sun pitäisi antaa niin ja niin paljon mulle. Kari antoi ensimmäisen neuvon mun mielestä hyvin, että ensimmäisenä saarnaaja, joka ei usko, että Jumala pystyy antaa sille leipäpalan, niin ei ole Jumalan lähettämä pyytäjä, että älä anna niille yhtään mitään, jotka tulee pyytämään. Ja sitten toinen asia, että auta aina köyhiä, niin Raamattu opettaa. Ja lopuilla rukoile Jumalan viisautta ja johdatusta. Ja tämä veli antoi rahaa, ja tästä kerrottiin tällainen tilanne, että tämä veli esimerkiksi antoi rahaa, kun he näki köyhiä kadulla, niin hän antoi niille usein rahaa. Ja joku länsimainen toinen lähetyssaarnaaja sitten kauhisteli tälle velille ja sanoi, että kuinka sä annat rahaa noille köyhille, koska eikö sä tiedä, että siellä on kaiken näköistä pimeätä toimintaa takana ja kartellitouhua, ja ne rahat ei välttämättä mene edes niille köyhille aina. Että, ja onko ne edes köyhiä? Ne varmaan kerjää ihan joskus vaan ihan paremman leivän, että haluavat vähän niin kuin leveämpää leipää ja muuta. Niitä veli vastasi yhden asian, mikä on mua puhutellut. Minä en anna pelkästään niiden takia, että onko he köyhiä vai ei. Mä annan sen takia, että mun oma sydän ei tule rahan ahneeksi. Mäkin yleensä kysyn, jos joku pyytää rahaa, että mennään kaupan kautta ostamassa maitopurkki. Että se on paljon parempi tapa kuin heitellä vaan
seteleitä ihmisille. Mutta loppujen lopuksi älä myöskään jää aina siihen kiinni, että no mihin tämä raha menee. Se ei ole aina sun murheesi. Sun murhe on yhtä paljon se, että sun oma sydän ei tule rahan ahneeksi. Joten joskus anna vaan, koska se tekee sulle erittäin hyvää. Maininnan arvoisesti myöskin jotain vanhasta testamentista. Mä en laita tähän nyt raamatun paikkoja, vaan yleisluontoisesti kuvailen tätä asiaa. Mä uskon, että monet tämmöiset menestysteologiset virheet perustuu siihen, kun ajatellaan, että jos mä annan satasen, niin Jumala antaa mulle tonnin. Tai jotain muuta hölynpölyä. Muistakaa uskovaiset, että jotkut kristillisessä telkkarissa, jopa kotimaassa, niin joskus kristillisessä telkkariohjelmissa esiintyvät saarnaajat, niin mä haluan sanoa, että jotkut on teologisesti pihalla, jotkut on vähän yliinnokkaita, mutta jotkut on myös huijareita. Ja älkää pettäkö itseänne, että ei ole liikkeellä kristillisyyden nimissä toimivia huijareita. Jos joku sanoo, että Herra parantaa sut, kun lähetät tämmöisen summan, niin ensinnäkin Jumala parantaa sut kuule ihan lähettämättä sitä summaa, jos hän haluaa sut parantaa. Ja sitten on kaikkea sellaista, että Herra on puhunut, että täällä on 10 henkilöä, joiden pitää antaa 500 euroa. Niin ensinnäkin, miksi Jumala ei puhu suoraan niille ihmisille niin, että ne itse tuo sitten sen 500 euroa, että miksi heitellä jotain tämmöisiä juttuja julkisesti? Nämä on usein joko tyhmyyttä, huolimattomuutta ja pahimmillaan huijaamista. Älkää lähtekö mukaan näihin juttuihin. Mutta monet näistä vetoaa nimenomaan vanhan testamentin lupauksiin, että siellähän sanotaan, että kun sä annat, niin sä saat maallista hyvää, sä saat materiaalista hyvää, sä bisnes pyörii ja niin poispäin. Ja nyt pitää muistaa, että tässä on teologisesti valtava ero Uuden testamentin kanssa. Vanhan testamentin lehdillä, kun luet, mitä puhutaan kuoleman jälkeisestä elämästä, se on erittäin niukkaa, mitä siitä kerrotaan. Vanhan testamentin lehdillä juutalaisen kansan ymmärrys kuoleman jälkeisestä elämästä oli se, että on Sheol, on tuonpuoleinen. Mikä tämä Sheol oikeastaan on, ei tiedetty. On joitain hyvin vähäisiä raamatun kohtia vanhassa testamentissa, jotka viittaa siihen, että siellä ilmeisesti oli vähän niin kuin jollain lailla semmoinen ehkä hyvä loossi joillekin ja joku huonompi loossi joillekin, mutta se oli hyvin epämääräistä, mitä juutalainen kansa tiesi yhtään, että mitä on kuoleman jälkeen. Ei niillä ollut mitään käsitystä, että on taivas ja helvetti esimerkiksi. Niin kuin meillä Uuden liiton valossa tietenkin on tämä käsitys ja ymmärrys. Vanhassa testamentissa ymmärrettiin, että me menemme heimomme tykö, joka viittasi jollain lailla johonkin, siis ei hautaan laittamiseen, vaan jonnekin paikkaan menemiseen. Mutta mikä se paikka oli, mitä siellä tapahtui, ei oikein ollut tarkkaa tietoa. Ja mä sanon tämän siksi, että sen takia vanhan testamentin siunaukset keskittyy niin paljon tähän aikaan. Ei ollut mitään, että tämä siunaus annetaan sitten tuonpuoleisessa. Tällaiset konseptit ei ollut vielä tullut. Jumalan ilmoitusta ei ollut annettu näihin asioihin sillä tavalla, kun Uudessa testamentissa on annettu. Miksi se oli näin? No kysytään Herralta sitten, kun pääsemme hänet kasvoista kasvoihin näkemään, mutta näin se vaan on sieltä vanhassa testamentissa. Ja ei ole ihmekään, että silloin Jumala painotti ajallisia siunauksia eri tavalla. Mutta Uudessa testamentissa peli on eri. Tilanne on muuttunut. Sen takia meille sanotaan, että meille annetaan siunauksia tässä ajassa ja tuonpuoleisessa. Eikö niin? Monin verroin. Ja tämä on tärkeää pistää tähän väliin, että me ei tehdä semmoisia kategoriavirheitä ja lupailla ihmiselle vääriä asioita, mitä Raamattu ei lupaa. Raamattu lupaa meille, että meille annetaan se, mitä me tarvitsemme, ja sitten annetaan vielä, sanotaan, että hän antaa meille runsaasti meidän nautittavaksemme. Eli joskus Jumala antaa meille runsaimmiton, että me saadaan nauttia, että se ei ole vaan siihen leipään ja siihen lasten vaippoja ostamiseen, vaan se on johonkin muuhunkin. Ja me saadaan nauttia. Mutta mitään sellaista Raamatussa ei ole, että annat 10 euroa, niin saat 100 euroa. Ei ole mitään tällaista hengellistä pajatsoa, jota voitaisiin käyttää. Ketä? Kenen tulisi antaa? Jeesus kutsuu meitä olemaan hänen oppilaitaan. Ja Jeesuksen oppilaille, meille, sinulle ja minulle, Jumala on nähnyt hyväksi antaa määrätynlaisia hengellisiä harjoituksia.
Mä oon puhunut tästä nuorten illassa vähän laajemminkin ja vois joskus ottaa tätä isomminkin esille, mutta tosi tiivistetysti. Jos sä haluat olla hyvä pianonsoittaja, niin eikö niin, että kukaan ei ajattele, että sohvalla istumalla tullaan hyväksi pianonsoittajaksi? Vaan sä tajuat sen, että sun pitää harjoitella ja sen lisäksi sulla on joku toimintasuunnitelma, että kuinka paljon mä nyt sitten harjoittelen ja kuinka usein mä harjoittelen. Ja kenen kanssa mä harjoittelen. Ja me ollaan unohdettu hengellisestä elämästä monesti tämä asia. Kun sä tuut uskoon, sussa muuttuu se, että sä saat pyhän hengen. Sä oot saanut synnit anteeksi, sä oot menossa kohti uutta luomakuntaa Kristuksen kanssa. Mutta sä et ole vielä pyhittynyt millään tavalla. Ei sussa ole vielä varsinaisesti muuttunut yhtikäs mikään. Sä oot ihan yhtä äkkipikainen kuin sä olit eilen ennen uskoontuloa. Sä oot ihan yhtä taipuvainen ajattelemaan negatiivisia ajatuksia kuin eilen. Eihän Jumala ehtinyt vielä tehdä sinussa yhtään mitään. Ja pitää muistaa, että hengellisessä elämässä tämmöinen periaate pätee training versus trying, englanniksi sanottaisi. Harjoitteleminen vastaan yrittäminen. Jos sä haluat juosta maratonin tai sä haluat soittaa jonkun Beethovenin sinfonian huomenna, niin se ei auta, vaikka sä kuinka yrittäisit. Mä nyt yritän soittaa tämän sinfonian oikein. Ihan sama, vaikka sä yrittäisit kuinka, niin sä et pysty siihen. Koska sä et ole vielä kasvanut riittävästi. Sä et ole oppinut tarpeeksi. Ja sen takia meidän täytyy astua opettelemaan asioita, jotta me voimme kasvaa. Ja se on pyhän hengen työtä nimenomaan tämä kaikki. Ja nyt Jeesus antaa meille moniakin hengellisiä harjoituksia, joissa on palkinto. Asioita, joita me saamme harjoittaa, ei siksi, että me saisimme Jumalan mielisuosion tai pelastuisimme, koska me ollaan jo saatu ne asiat. Vaan koska niissä on joku palkinto, joka ei ole pelastuminen, mutta yksi osatekijä tästä palkinnosta on kasvu. Me ei itse asiassa voida saada itseämme kasvamaan, mutta me voimme asettaa itsemme paikalle, jossa Jumala voi saada meidät kasvamaan. Ja täällä sanotaan kiinnostavasti antamiseen liittyen. Huomme oltaisiin voitu ottaa Matteuksen 6. tämä sama asia liittyen rukoukseen tai liittyen paastoamiseen. Mutta puhutaan nyt antamisesta. Kavahtakaa, ettette harjoita vanhurskauttanne ihmisten nähden, että he teitä katselisivat, muutoin ette saa palkkaa isältänne, joka on taivaissa. Sen tähden, kun annat almuja, älä soitata torvea edelläsi, niin kuin ulkokullatut tekevät synagogissa ja kaduilla saadakseen ylistystä ihmisiltä. Totisesti sanon teille, he ovat saaneet palkkansa. Mutta kun sinä almua annat, älköön vasenkätesi tietäkö, mitä oikea tekee, että almusi olisi salassa ja isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Tämä palkka ei ole pelastus. Siitä me voidaan olla täysin varmoja, eikö niin? Koska me emme usko, että ihminen pelastuu teoilla. No ei tämä ole mikään muukaan Jumalan mielisuosio, mutta joku palkka se selvästi on, kun Jeesus niin väittää kiven kovaa. Ja mä en anna tähän mitään täydellistä vastausta, mutta ainakin voidaan sanoa, että yksi siunaus ja palkka tästä on se, että kun me annamme almuja Raamatun ohjeiden mukaisesti, me saamme siitä palkaksi varmasti sen, että me kasvamme hengellisesti ja esimerkiksi rahan ahneus joutuu väistymään meidän elämämme yltä entistä enemmän. Tämä on tosi tärkeä asia. Nämä on tämmöisiä hengellisen elämän rakennustelineitä, mitä me tarvitaan. Paasto ja vaikka almujen antaminen. Ne ei ole itse tarkoitus. Ei syömättömyys, paasto, ei se ole itse tarkoitus. Jumala jotenkin nauttii siitä, että me kärsitään tuolla ja kärvistellään Jeesuksesta. Häntähän pilkattiin, että se on semmoinen juhlissa kävijä, että se on semmoinen syömäri ja juomari. Jeesus nautti hyvästä ruoasta ja juomasta. Ei hän ollut mikään askeetikko. Mutta silti Raamattu puhuu paastoamisesta ja paaston yksi syy on se, että se on hengellinen harjoite, että meistä tulisi itse kurja, kun me kieltäydymme jostakin meille luvallisesta. Ja sama antamisessa, tämä on hengellinen harjoitus. Ongelmaksi voi käydä se, mistä mä nopeasti vielä varoitan. Jos me tehdään niin kuin fariseukset, että ne rakastu näihin itse hengellisiin harjoituksiin, eikä itse Jumalaan, niin se voi tuoda meille ongelmia. Et yhtäkkiä mä alankin vertailemaan, että paastoako toi Pekka itse asiassa ihan niin usein kuin meikäläinen paastoo?
Antaako almuja ihan niin paljon kuin meikäläinen antaa? Ja tässä tulee just se, että kitka syntyy siitä, että mä alankin vertailemaan niin kuin mun elämän rakennustelineitä ja Pekan elämän rakennustelineitä, joka on tietysti ihan hölmöjen hommaa vertailla sellaisia asioita. Meidän pitäisi olla kiinnostuneita siitä, että me rakastetaan Jumalaa. Mutta ketä antaa? Me annamme, koska me halutaan olla Jeesuksen oppilaita ja oppia elämään niin kuin hän elää. Ja me ei opita näin niitä asioita, eikä uskoon tulo vielä tuo niitä asioita meille. Se on vasta lähtölaukaus tälle tielle, jossa me aletaan harjoittelemaan tätä Jumalan valtakunnan elämää. Ja ota aseeksesi näitä aseita, mistä Jeesus meille opettaa hengellisinä harjoitteina. Kenelle tulisi antaa? Galattalaiskirjeessä, kun oli selvitetty näitä evankeliumin asioita Paavalin ja Jerusalemin apostolien välillä, niin Jerusalemin apostolit sitten sanoo, että Barnaballe ja Paavalille tarjoaa yhteistä kättä, että hei, me ollaan tehdään samaa työtä, julistetaan samaa evankeliumia, ja sitten heille annetaan neuvo, että meidän oli vain muistaminen köyhiä, ja juuri sitä minä olen ahkeroinutkin tehdä. Kenelle me siis annamme? Käytännössähän me yleensä teemme antamistyötä pitkälti oman paikallisseurakuntamme kautta. Ja mä itse kehotan aina siihen, että vähän niin kuin mä käyn töissä, niin mä tuon palkan omaan kotiin. Mä en vie sitä naapurille, vaikka sielläkin voisi olla tarpeita. Mä tuon sen aina ensin omaan kotiin ja sitten katsotaan muita. Samalla tavalla mä uskon, että se on ihan kypsää ajatella niin, että jos sä annat varoistasi, niin tuo ehkä mieluummin ensisijaisesti omaan seurakuntaan, jos ei Herra ole sulle erikseen puhunut, että pitää antaa johonkin muualle. Tämä on vaan tämmöinen hyvä neuvo, ei mikään raamatun, voisiko sanoa, joustamaton totuus. Nyt köyhille antaminen, vaikka se tapahtuisikin seurakunnan kautta, niin köyhille antaminen on ihan älyttömän tärkeää. Ja Paavali on ahkeroinut sitä, oikein laittanut eforttia siihen, että mä annan köyhille varoistani. Ja mä haluan muistuttaa siitä, että meillä on aika hyvä kuva kirkkohistorioitsijoiden mielestä siitä, että miten varhainen kristinusko levisi ensimmäisinä vuosisatoina. Jopa niin paljon, että Konstantinus lopulta julistaa sen sitten muutaman sadan vuoden päästä koko Rooman valtion ainoaksi lailliseksi uskonnoksi. Miten voi niin räjähdysmäisesti kasvaa seurakunta? Ja me haluttaisiin ajatella, että se oli aktiivinen evankeliointityö, mutta se ei ollut pelkästään aktiivinen evankeliointityö, vaan se oli aktiivinen auttamistyö, taloudellinen auttamistyö, köyhistä huolenpitäminen. Kristillinen seurakunta koostui, ei lähes täysin, mutta todella suurelta osalta köyhällistöstä, koska autettiin köyhiä. Ja meillä ei ole oikeutta todeta, että no, meidän veroista otetaan varoja ja sillähän autetaan köyhiä Suomen valtion puolesta joka kuukausi. Se on totta, mutta vapaaehtoinen köyhille antaminen on valtavan tärkeää ja valtavan raamatullista. Kenelle me annetaan? Me voidaan antaa työntekijöiden kannattamiseen, koska muistatte, kun apostolien teoissa siunataan nämä diakonit toimittamaan tätä pöytäpalvelusta, eli antamaan köyhille ruokaa. Niin kerrotaan perusteena, nämä apostolit sanoo, että miksi ne ei voi jatkaa tätä pöytäpalveluksen toimittamista. He perustelee sanoen, ei ole oikein, että me ruuan jakamisen tähden lyömme laimin Jumalan sanan. Valitkaa siis keskuudestanne sitten tähän diakonin virkaan määrätyt henkilöt tai määrätty määrä henkilöitä. Nämä oletti, nämä apostolit, että he jäävät seurakunnan kannatukselle. Että heistä pidetään huolta. Me tiedetään se siitä, että Pietarihan ei mennyt takaisin kalastajan hommiin, vaan seurakunta piti huolen työntekijöistä. Ja tietenkin löydetään tätä muuallakin. Eli yksi syy, tai kenelle me annetaan aina Jumalalle ensisijaisesti, eikö niin? Ja me monesti annetaan paikallisseurakunnan kautta, mutta me annetaan köyhille ja myöskin voidaan kannattaa työntekijöitä. Kuinka paljon tulisi antaa? Kymmenyksethän on aivan semmoinen superkiinnostava teema, jota meidän seurakunnissamme varmasti pohditaan. Ja en muista, kuinka lukuiset kristityt on tullut kysymään multa, että Mikke, kuuluuko kymmenysten maksaminen uuden liiton ohjeisiin ja kuuluuko se kristityille.
Ja mä aion antaa tähän näkemyksen, missä mun mielestä meille aika yksinkertaisesti annetaan tähän viisautta, että miten tämä tulisi olla. Kymmenyksistähän ei puhuta Uudessa testamentissa kuin yhden ainoan kerran. Ja Raamattua lukeneet muistatte, että kun puhuttiin fariseuksista, miten ne antaa vähän niin kuin kaikesta niitä kymmenyksiä, niin sitten Jeesus kommentoi fariseusten toimintaa ja oppia, ja sen lomassa Jeesus toteaa, että nämä, mitä nämä fariseukset tekee, niin ei niitäkään tulisi unohtaa. Siellä oli puhuttu kymmenyksistä, että ei tulisi unohtaa näitä kymmenyksiä. Tarkoittaako se, että Jeesus vahvisti kymmenysten maksamisen Uuden liiton opetukseen meille kristityille? No jos me halutaan ajatella, että Jeesus vahvisti, niin mä haluan muistuttaa kaikkia, ketkä meistä voisi ajatella näin. Silloin, jos se on käsky maksaa kymmenykset, niin eikö aika yksinkertaista, että silloin ihminen, joka ei säännöllisesti maksa kymmenyksiä, elää synnissä? Eli hän elää tietoisesti Jumalan sanan käskyjen vastaisesti. Toisin sanoen, jos täällä joukossamme on niitä, jotka ei säännöllisesti maksa kymmenyksiä, vanhimmisto murheissaan ottaa yhteyttä, että hei, me ollaan kuule tiliotteesta nähty, että te ette maksele kymmenyksiä, niin Raamattu kuule sanoo, että tästä asiasta pitää nyt tehdä vain parannus ja alat maksamaan niitä kymmenyksiä. Ja sitten jos ei parannusta tapahdu ja rakkaudella neuvotaan ja ohjataan ja annetaan sielunhoitoa eikä tapahdu parannusta, niin me joudumme erottamaan nämä ihmiset seurakunnasta, koska he elää synnissä, josta he haluavat tehdä parannusta. No mä en ole vielä ollut ikinä seurakunnassa, josta on kymmenysten maksamisen puutteesta erotettu porukkaa, mutta mielestäni jos me ajatellaan, että tämä on Uuden liiton käsky, niin mä en näe ainakaan mitään ulospääsyä tästä asiasta. No miksi Jeesus sitten sanoo siellä kuitenkin, että näitä ei tulisi unohtaa, että kyllähän se nyt sitten viittaisi vähän niin kuin siihen, että ne on jollain lailla voimassa. Meitä auttaa tässä asiassa, kun me mennään vanhaan testamenttiin ja me muistetaan se, että mä nyt otin yhden raamatun paikan tähän 4. Mooseksen kirjasta, jossa sanotaan, että leeviläisille minä annan kaikki kymmenykset Israelissa perintöosaksi palkkana siitä palveluksesta, jonka he toimittavat ilmestysmajassa. Kymmenykset annettiin aina, ne annettiin aina leeviläisille ja temppelitoimituksen ylläpitämiseen. No nyt kysymys. Onko juutalainen temppeli edelleen olemassa? Ei ole. Onko leeviläisillä töitä niin sanotusti? Ei ole. Ja nyt me voimme tietää sen, että toisin sanoen, jos temppeliä ei ole, niin ei ole leeviläistä pappeutta, eikä silloin mitään tehtävää, eli heille ei tarvitse maksaa palkkaa. Ja nyt tästä tullaan siihen haasteeseen, että miksi Jeesus sitten sanoi, että näitä ei kannata unohtaa. No koska siinä vaiheessa leeviläinen pappeus oli vielä, kun Jeesus oli lihansa päivinä opettamassa. Ja siksi Jeesus sanoi, että hei, älkää unohtako näitä asioita, koska edelleen meidän kansamme keskuudessa on leeviläisiä, jotka ansaitsee palkkansa, ettei ne jää heitteille. Hyvin yksinkertaista. Nyt kun ne on temppeliä, niin ei ole kymmenyksiä. Siitä huolimatta mä haluan sanoa kymmenyksiin semmoisen, että mä olen maksanut kymmenyksiä niin kauan, kun mä olen saanut säännöllisiä tuloja. Mä en usko, että on kuukauttakaan jäänyt välistä viimeiseen 12 vuoteen, että mä en olisi maksanut kymmenyksiä. Mä aloin heti, kun mä Sivarista saan ensimmäisen palkkani 80 € kuussa, heti lähti kymmenykset ja oli vielä niin palava, että maksoin enemmän kuin 8 €. Voin kertoa sen, että laitoin vielä päälle. No niin. Mä oon maksanut kymmenykset. Minkä takia? Koska kymmenykset on aivan äärettömän hyvä tapa kasvattaa itseä jumalisuuteen. Sen lisäksi kymmenyksistä on mainittava se hyvä seikka, että jos kerran jo vanhassa liitossa Jumala ajatteli, että on hyvä ottaa kymmenesosa sivuun, jotta me voidaan kannattaa temppelityöntekijöitä, niin ethän sä väärin tee, kun sä ajattelet, että no miksi mä en tekisi nyttenkin, että mä maksan kymmenykset, koska hei, meidän seurakunnassa halutaan tehdä Jumalan valtakunnan työtä ja maksaa vaikka työntekijän palkat tai maksaa evankeliointimateriaalit tai mitä sitten tarvitaankaan. Se on hyvä periaate. Kuinka paljon tulisi antaa? Barnabas oli aika kova kaveri, kun hän löi omistamansa pellon ja siitä voitetut rahat kaikki apostolien jalkojen juureen. Eli kuinka paljon Uudessa testamentissa sitten sanotaan, että tulisi antaa? Uudessa testamentissa ohjataan antamaan, tai sanotaan näin päin, että mikä osa meidän tuloistamme kuuluu Herralle Uudessa liitossa? Kaikki kuuluu Herralle.
Kaikki meidän rahat kuuluu Herralle, ei vaan 10%. Kaikki kuuluu Herralle. Ja me nähdään tilanteita, jos ihmiset antoi aivan valtavia määriä rahaa parhaimmillaan Jumalan valtakunnan työlle. Joten yksi, että kuinka paljon Uudessa testamentissa näyttäisi, että ihmiset antaa ajoittain todella paljon. Sitten korintolaiskirjassa sanotaan, että kun autettiin Juudean alueen köyhiä, että viikon ensimmäisenä päivänä olisi hyvä, että pankoon jokainen teistä talteen jotakin säästäen menestymisensä mukaan, ettei keräyksiä tehtäisi vasta minun tultuani. Eli tässä ohjattiin antamaan säännöllisistä tuloista sen mukaan, miten oli Jumala suonut menestymistä. Ja niin kuin muistatte, sen lesken rovon, joka tiputetaan temppelin arkkuun ja Jeesus kommentoi sitä, niin sen tarinan hyvä opetus on se, että Jeesus ei ole ja Jumala ei ole niin kiinnostunut siitä, kuinka paljon me annetaan, vaan siitä, että millä asenteilla me annetaan ja miten paljon me jätämme itsellemme. Lesken ropo oli paljon, koska hänellä oli niin vähän. Ja näihin ei ole mitään yksiselitteistä, että paljon kannattaa antaa. Anna joskus paljon, anna joskus jotakin, anna menestymisesi mukaan. Mutta sitten tärkein asia, mikä mä uskon, että oikeastaan, jos et sä mitään muuta jätä mieleesi tästä, niin jätä tämä. Miten tulisi antaa? Säännöllisesti. Tuossakin neuvottiin Korinton kristittyjä säännöllisesti joka viikko laittamaan rahaa sivuun. Vaikka se ei ollut käsky, niin Jeesus kyllä antaa voimakkaan ohjeen, että miten tulisi antaa siellä Matteuksen evankeliumin luvussa 6, jonka me jo luimme. Siellä sanotaan vaan kun sinä annat almua. Ei jos me annamme almua, vaan kun me annamme almua. Älköön vasen kätesi tietäkö, mitä oikea kätesi tekee. Tämä on yksi mystisimpiä Jeesuksen opetuksia, mitä mä oon miettinyt, että miten ihmeessä mä voin nyt antaa oikealla kädellä niin, että mä niin kuin vasemmalla tiedän, että totta kai mä tiedän, jos mä annan. Eihän se nyt, ei tässä ole mitään järkeä tässä Jeesuksen opetuksessa. Mutta oi, kyllä siinä itse asiassa on aika paljonkin järkeä, koska kun me mennään autokouluun, niin eikö niin, että autokoulussa, ekoilla ajotunneilla sä painat kytkimen pohjaa ja laitat ykkösen sisään ja hitaasti päästät ja sitten sä taas laitat ja vedät kakkosen ja hitaasti päästät. Ja sä oot hyvin itsetietoinen autolla ajamisesta, eikö niin? Kuinka paljon sä tänä päivänä mietit sitä, että miten se vaihteiden vaihtaminen tapahtuu, kun sä ajat autoa? Mä uskon, että et millään tavalla. Ose vähän nauraa, kun se on saanut ajella tässä nyt vähän jo autokoulun puitteissa. Mä en tiedä, onko hänellä jo mennyt täysin selkärankaan. Voi olla, että on mennyt. Ei vielä ihan. Hei, antamisessa sama. Kun me annamme säännöllisesti, niin sä et huomaa kohta antavasi. Kun mä oon antanut kymmenykset ainakin sen 12 vuotta, mä en edes miettinyt, että me olemme vaimoni kanssa aika kivan summan uhranneet Jumalan valtakunnan tässäkin kuussa. Miettikää. Mikä on se avain? Säännöllisyys. Anna säännöllisesti tuloistasi Herralle. Ja anna semmoinen summa, mikä auttaa sua kasvamaan hengellisesti, eli vähän kirpasee joskus lihaa. Vähän joskus tulee semmoinen olo, että toi on kuitenkin ihan rahaa, mitä mä annan. Se on hyvä tunne, koska silloin se sun rahanahne sydän ei saa niin kovaa otetta susta, kuin se normaalisti saa. Mutta älä anna ylivarojesi, koska Jumala sanoo, että jos et sä pidä sun perhekunnasta huolta, niin sä olet uskotontakin pahempi. Eli älä anna ylivarojesi myöskään. Ainoastaan jos Herra kehottaa antamaan jonkun poikkeuksellisen suuren summan, jopa tilanteessa, joka vaatii uskoa siihen, että Jumala nyt pitää musta huolen, anna tietenkin silloin. Mutta lähtökohtaisesti säännöllinen antaminen on se tärkein asia, mihin Herra meitä kutsuu. Jari sanoi, että tämä onnistuminen nyt sitten mitataan, että millainen uhrilahja sitten kerätään, mutta hyvä puoli on ollut se, että se on kerätty ennen tätä puhetta, niin me emme ole vaikuttaneet kehenkään ihmiseen väärällä tavalla. Iloista antajaa Jumala rakastaa. Miettikää. Iloista antajaa. Ja mä en usko, että kukaan voi olla iloinen antaja, jos ei tämmöinen ihminen saa katsella Kristuksen ihanuutta ja ihmeellisyyttä. Sen ihanuuden rinnalla raha alkaa menettämään merkityksensä. Nyt me rukoilemme. Herra, kiitos, että sä ohjaat meitä sanasi kautta ja
On ollut, Herra, paljon asioita, mitä tässä on nostettu esille, ehkä liikaakin, mutta Herra, mä pyydän, että taas kerran anna meille tulla sinun sanastasi selvä kuva siitä, että mitä sä haluat, Herra, omiltasi tänä päivänä. Ja jollain lailla mun sydämeni pyyntö on se, mä tiedän, että täällä, Herra, Korsossa on oikeasti ihmisiä, jotka eivät takuulla ole rahan ahneita ja ovat valmiit laittamaan itsensä ja varansa Jumalan valtakunnan työhön likoon. Ja mä kiitän, rakas Jeesus, siitä. Ja mä kiitän siitä, että sä oot ollut niin uskollinen. Ei keneltäkään meistä ole puuttunut mitään. Me ollaan vaatetettu ja ravittu ja monet on tullut kivoilla autoilla tänne tänä päivänä. Meillä on, Herra, työpaikat ja meillä on terveyttä. Meillä on niin valtavasti, Herra, sä oot pitänyt runsain mitoin meistä aina huolta. Ja oi, Herra, voi kun meidät tunnettaisiin, Herra, seurakunnan ulkopuolellakin siitä, että me emme ole rahan ahneita. Meille ei ole vaikeaa antaa. Herra, me ei ole niin rakastuneita omiin pennosiimme, Herra, että niistä on aina pidettävä rystyset valkoisina kiinni, vaan että me saadaan todellakin luottaa siihen, Herra, että sä pidät meistä huolen. Herra, mä kiitän tästä seurakunnasta, jossa vanhimmisto on niin tunnollinen näiden varojen hoidossa, että, Herra, he eivät varmasti huolimattomasti näitä varoja on mihinkään ohjannut. Ja siunaa heitä myöskin, jotka on se ikään kuin, Herra, ne henkilöt, joiden tulee kuulla Jumalan ohjeita siitä, että miten näitä seurakunnalle uskottuja varoja olisi hyvä käyttää. Puhu vanhimmistolle siitä, että ne tulisi ohjattua ainakin niihin raamatullisiin asioihin, köyhien auttamiseen, työntekijöiden kannattamiseen ja hyvän tekemiseen. Herra, kiitos, että anna meille semmoinen hyvä mieli, että me saataisiin olla iloisia antajia, oi Herra, että todellakin me saataisiin huomata se, että miten vitsin voimakkaasti tämä materialismi meitä kahlitsee täällä länsimaissa, mutta oi, kun me saamme astua oppilaan tiellä tähän hengelliseen harjoitukseen, että annan säännöllisesti, annan omastani, niin oi Herra, miten ihanaa, että se katkera rahanahde sydän joutuu väistymään ja me huomaamme, että oi, ei ole, Herra, ollenkaan niin vaikeaa enää antaa, kun oli vielä vähän aikaa sitten. Oi, Herra, kiitos, että sä näytät huolenpitosi niin seurakunnan kohdalla kuin meidän perheidemme kohdalla. Kiitos, Jeesus, rakas. Anna meille rakkautta sitä kohtaan, että jos jollain veljellä tai sisarella olisi vähän, että, Herra, me ei tarvittaisi aina jotain suurta ilmestystä siihen, että voinko nyt antaa, vaan että annettaisi, koska, Herra, niin kuin se intialainenkin rikas veli sanoi, mä annan, että mun oma sydän ei rakastu tähän rahaan. Oi Herra, että meillä olisi sellainen armollisuus toisia kohtaan. Kiitos Jeesus, rakas, mitä Herra vaikutat näiden asioiden kautta meissä. Aamen.